VM Carpet on valmistanut mattoja Karvalan kylässä Lappajärven rannalla vuodesta 1973 lähtien. Aila ja Arto Viita-Ahon perustamaa mattokutomoa luotsaavat tätä nykyä heidän lapsensa Maria ja Harri. Edellisen sukupolven perintö elää vahvana tuotteiden jatkuvassa kehityksessä ja tinkimättömässä laadussa. Luonto ja kaunis järvimaisema toimivat inspiraation lähteenä edelleen niin värejä kuin uusia mallejakin suunniteltaessa. Matto on olennainen osa viihtyisää sisustamista ja asumista. VM Carpetin valikoimasta löytyy sopiva matto kodin kaikkiin tiloihin. Mikäpä olisi sen miellyttävämpää kuin herättyään upottaa varpaat ylellisen pehmeään nukkamattoon. Sopivan kokoisen ja muotoisen maton löytäminen kylpyhuoneeseen on helppoa, sillä mittatilaustyönä voit teettää juuri haluamasi laisen maton. Keittiössä matolta vaaditaan käytännöllisyyttä ja kestävyyttä, mutta kauneusnäkökulmastakaan ei tarvitse tinkiä. VM Carpetin valikoimasta löytyy lukuisia tarkoitukseen sopivia vaihtoehtoja. Mietitkö uutta ilmettä kotiin? VM Carpet on ensimmäisenä valmistajana Suomessa tuonut markkinoille modulaarisen palasista koostuvan maton. Just Moduulimatto antaa sinulle mahdollisuuden suunnitella ja koota juuri haluamasilainen yksilöllinen matto. Just edustaa arjen taidetta ja designia, jossa jokainen voi toimia suunnittelijana. Vain mielikuvitus on rajana. Kokeile koota oma mattosi kotisivuillamme. Tuotteiden korkean laadun takaa ajanmukainen tekniikka ja ammattitaitoinen henkilökunta. Ainutlaatuisen pohjausmenetelmän ansiosta VM Carpetin matot ovat ryhdikkäitä, joustavia ja ne pysyvät liukumatta paikallaan jalan painon alla. Tehokas leikkausyksikkö mahdollistaa tuotteiden nopean läpimenon ja lyhyet toimitusajat. Huolellinen viimeistely ja laaduntarkkailu varmistavat sen, että asiakkaan saama matto edustaa suomalaista laatutyötä. Nykyaikainen pakkauslinja saattelee matot joustavasti maailmalle ja edelleen lukuisten tyytyväisten asiakkaiden koteihin.